good. So, Wael Shaban, and he is a student at UEF. He's from Syria, and he came to Finland in 2021. Am I right? Yes, here you go. Thank you very much. And you know the rules? Yeah. Follow that red woman. Exactly. Don't follow, like don't walk to her, just stay here. Yeah. Good. Okay. Okay. Kiitos teille kilpailun osallistumisesta. Ja valitettavasti minä en valmistautunut hyvin, koska minä olen sairaana kolmena päivänä aikana, mutta mä puhun, mitä minun mielessä. Minä olen Wael Shaban ja minä olen entiästä suorittanut farmaseuttia. Tällä hetkellä minä olen opiskelija Itä-Suomen yliopistossa. Ja minä olen täydentäjä, lisä- ja täydentäjä opiskelija. Ja minä opiskelen suomen kielellä. Ja minä tulin Suomeen. Mä tulin Suomeen ja minä olen asunut Suomessa noin 4 vuotta. Ja koko sen ajan minä olen opiskellut suomea ahkerasti. Ja mulla on kielitutkinnot, esimerkiksi YKI-testiä ja valtionhallinnon tutkinnot. Ja minä suosittelen kaikkea opiskella suomea, koska suomen kielen opiskelu kannattaa aina. Ja sen takia minä opiskelen